Mä saan tosi paljon kysymyksiä mun ripsistä, niin mä nyt ajattelin tulla näyttää teille vähän, että miten mä oon päätynyt tähän lopputulokseen. Eli mulla seerumina käytössä on siis tää Nanolassin ripsiseerumi. Tässä näkyy tää mun lähtötilanne, tuolta voi nähdä, että tuolta puuttuu niinku ripsiä kokonaan ja siellä oli tosi ohuit kohtia ja ne vaan niinku lähti. Tässä näkyy vielä toinen kuva, mistä näkee tosi hyvin tuon. Mulla siis oli ongelmana se, että mun ripset ei joihinkin kohtiin vaan kasvanut enää takas. Tässä nyt näkyy suunnilleen 1,5 kuukauden tulokset ja tuolta näkee, että ne on niinku kasvanut takaisin noin. Tästä samasta kuvasta näkee hyvin myös alaripsien kasvun. Tässä on mun ripset 3 kuukauden käytön jälkeen. Tässä on mun ripset ylläpidon aikana silleen, että mä laitoin vain kerran viikossa Nanolassia. Ja tässä näkyy ripset ripsivärillä. Ja nyt Nanolassi on ollut mun 2 vuotta käytössä. Mutta tästä oli nyt mun matka Nanolassin kanssa. Heippa!